kokoonnuttiin Tampereella sitten Taiston talolle ja siellä Emmi Murto sitten meitille otti kirjoihin ja ne, meitä siellä nyt oli niitä virkailijoita, en mä niitä niin muista enää nimiä muuta kuin Vihuria, Emmi ja Emmi Murto ja Iitu Vihuri ja sitten Olkavuori. Kyllä siellä oli niitä paljon. Sieltä me oltiin harjoituksissakin siinä sitten kaikkia tyynnit, kun meidän täytyi vähän opetella asettakin käyttää, kun me jouduttiin niitä katuja varjelemaan. Ja sitten kun tuli oikein ne sotatoimet siellä, niin siellä oli, siellä rapnelit lensi. Naisia pistettiin, kun oli nuoria tyttöjä ja vikkeliä, niin niitä pistettiin aina katsoa, että mitä siellä ja siellä tapahtuu ja tuomaan kiireesti tietoja, jos jotain erikoista oli, niin se oli semmoista meidän toimintamme. Joo, ja mentiin tuohon teatteritaloonkin toisesta kirjaston puoleisesta päätyovesta, niin toisesta ovesta sieltä Hämeen sillan puoleisesta ovesta tulee valkoiset sisälle. Ja me tultiin ylitte ton torin siinä. Siinä oli kauheasti massapaalia pantu niin kuin suojaksi. Juostiin massapaalin takaa toiselta ja siitä kaupungintalolle takaisin sitten viemään tietoja, että nyt ne on niin lähellä sitten jo. Miehet olisi aikaa jo antaantuneet, mutta kun naiset piti päälle, että sinne täytyy sotia silloin, kun on sodan aika. Ne oli pistäneet kiväärit keskelle pihaa pystyyn. Me komesit, niin täytyy ne pystyt hajottaa sieltä pois. Ottakaa kaiken kiväärin kainaloon ja katselkaa vähän, mitä tarvitsee tehdä niiden kanssa. Että noin, ei sinne ole tarkoitettu ripustaa. Ne oli kauhean vihaisia meitille sitten, että ja niin kuin nyt tosi olikin, että kun ne sitten hyötyä iloa on kellekään ollut, mutta se oli, kunkin on tehtävästi sitä, mitä mihinkä on määrätty sillä kertaa. Me otettiin se siltä kannalta. Mentiin itse niitä tukka suorana, minkä käskettiin henkin kaupalla. Samana päivänä me antauduttiin sitten, siellä ei sitten mitään enää mahdollisuuksia ollut. Koko kaupunki, ne huusi siellä, että he pomauttaa koko kaupunkin talo, jos ei porttia aukasta. No, me passitettiin siihen kadulle sitten ja jouduttiin semmoiseen riviin, josta joka 10 mies otettiin ja vietiin sinne vanhan kirkon takaisin Brenkkelin alueelle. Siinä oli semmoinen nuori pariskuntakin sitten, jolla oli kummallakin lapsulissa ja sitten se mies joutui siitä vietäväksi ja se laski sen lapsen maahan sitten, kun komennettiin ja se rouva pyörtyi siihen maahan, siihen hyhmään ja lapsi jäi sen alle ja huusi kauheasti siinä, eikä äiti tiennyt yhtään mitään. Mä ajattelin, että kyllä toi lapsi täytyy tuolta sen äitin alta pois ottaa sitä verisestä hyymästä. Ja mä otin sen, ajattelin, että minä siinä sitten vaan menen, että jos niin on, että en mä saa sitä tehdä. Ja mä otin sen lapsen ja semmoinen valkeakoskalainen tyttö niin pelasti sen pojan sitten. Se oli niin kuin 3 vuoden vanha ja tämä oli 1 vuoden vanha. Tämä, jonka minä sitten siitä pelastin syliin. No me tietysti lähdettiin viemään tuonne rautatieläisten juhlasille, mutta emme siinä alkuun tiedetty mihinkä me vietiin, mutta lähdettiin kun käskettiin, oikein pitkä jono oli ja Hämeen katua myöden. Silloin oli vielä Tammelan siltakin siellä, joka oli ylikulkusilta,
rautatien ylitte ja siellä sillalla, se oli jo aika hämyäkin sitten, kun me iltapäivällä, niin iltaa jo jouduttiin sinne. Eikä siinä mitään nähnyt, kun rivissä mentiin, niin siellä oli ruumiita siellä sillalla ja siellä oli hevosia ja siellä oli ihmisten ruumiita. Ja kyllä niin kaamelta tuntui, kun niiden ylitte sieltä loikkia. Jokin muista, kun mä tunsin sen, kun mä astun jonkun käden päälle tai johonkin semmoisen. Se oli ihan niin kuin se olisi vetänyt kättä jalkani alta pois. Ja mä olin ihan hervoton, kun mulla oli vielä se lapsi. Mä väsynytkin sen lapsen kanssa, kun oli jo pitkän matkasta tuonut torilta sinne. Ja mä ajattelin, että kyllä se olisi viisaanta, kun jäisi tähän samaan kasaan. Että se tuntui ihan mahdottomalta enää jatkaa siitä matkaa. Kun siinä on toiset jo kylmänä ja me vielä kuljetetaan sitten päällitte. Ja ihan niin kuin se olisi vetänyt kättä pois alta, kun astui siihen käden päälle. Ja siinä täytyy koittaa loikkia, että pysy pystyssä jollakin tavalla. Toinen tukesi toistansa sitten, kun meinasi kaatua, niin se oli se menoo semmoista. No sitten kun päästiin sinne rautatielle ja sitten juhlasalille, niin siellä sitten otettiin henkilötiedot ja siellä tuli selviksi sitten, ettei se lapsi ollut minun, että mä olin sen korjannut, äiti jäi sinne kadulle maate, että sitä en tiedä, kohtasiko he koskaan toisensa sitten, että kuinka äitin kävi. Mutta lapset otettiin meitiltä pois sitten, että ja me jäätiin sinne. Mutta siellä oli ne päivät kauheita, mitä me jouduttiin siellä olemaan, kun noin niitä ammuskeltiin siellä peltimakariinin seinällä, niitä vankeja. Ja sitten ne pistettiin vaan hevoseen slalalla, hevosen rattaille, vaan sillä lailla vaan vaatteet, että niiltä oli sitten riisuttu, millä oli hyvät jalkineet ja vaatteet, niin ne oli riisuttu alusvaatteisillaan, ne kyllä oli sitten. Ei niiltä nyt ihan, mutta parhaat vaatteet oli otettu pois. Ja ne verissään siinä virut monta pitkät aikaa aina, kun he sitten isossa köyrissä vietiin niitä sitten, että oli useampi hevonen meni yhtä kyytiä sitten, kun niitä vietiin hautausmaata kohden. Taikka minkä heitiä vietiin, minä tiedä. Mutta kun ne siitä hävisi, niin niitä oli aina 3-4 ja taisi väliin 5 hevosta olla siinä pihassa. Ja sillä oli verta sitten oikein, kun oli siitä, kun ne niin tuoreena siihen tuotiin meidän nähtäväksi. Tässä on se paikka, jossa vankeja tapettiin. Ruotsalainen prikaati luutnantti Reisenbergin johdolla vastasi vankien vartioinnista ja teloituksista. Täällä suoritettu mieletön lahtaus oli suurta osin heidän syytään ja kostoa siitä, että heidän tovereistaan niin moni oli saanut surmansa Kalevankankaan taistelussa. Tässä taistelussa kaatui myös Olof Palme, joka oli myöhemmin pääministerinä tunnetun samannimisen Olof Palmen setä. Ruotsalainen vapaaehtoja Viipom halusi tulla kuvatuksi tässä uhriensa ääressä. Konttorirakennuksessa jatkeena ollut suuri peltimakasiini ahdettiin niin täyteen vankeja, että kaikkien oli seisot siellä rinta rinnan. Teloitukset aloitettiin heti, kun Tammelan puoli Tamperetta saatiin vallattua 4.4.1918. Ne, jotka tunnistettiin jonkinlaisiksi johtajiksi tai olivat olleet rintamalla, ammuttiin heti. Joukossa kuljeskeli myös joitakin vartijoita, jotka ampuivat vankeja aivan mielivaltaisesti. Jotkut vangit joutuivat seisomaan siellä lähes 3 vuorokautta ilman ruokaa. Syntyperältään venäläisiä siellä oli noin 340. Useimmat olivat siviiliasussa. He olivat joutuneet sinne yksinkertaisen testin jälkeen. Venäläiseksi epäilyn käskettiin sanoa yksi, jos vastaus oli juksi, hänet tuotiin tänne.
kaikki ammuttiin. Konttorirakennuksessa toimi useita sotatuomioistuimia, joissa annettiin pikatuomioita. Kuolemaa tuomitut ammuttiin välittömästi. Siellä toimi myös VR:n oma sotatuomioistuin, joka teloitutti omia työntekijöitään. Sen puheenjohtajana oli Vaasan rautateiden piirihallituksen lakimies Neronen. Jäsenne olivat liikennetarkastaja Öller ja Nummi sekä Tampereen Werner Järvinen, kiekkoheiton kultamitalisti, joka oli konduktööri ja tunsi hyvin täkäläiset rautatieläiset. Tiesi hyvin, ketkä piti tappaa. Kuolemien tuomioon saivat muun muassa Siurulan asemamies Oskar Ylänne ja rautatielän Gunnar Keltamäki. Tampereella oli silloin noin 450 tällaista sotatuomioistuinta. Niiden puheenjohtajiksi oli värvätty kaikki kaupungin tuomarit. Jäsenä oli muita virkamiehiä ja suojeluskuntalaisia. Nämä tapattivat satoja työläisiä, jotka olivat uskoneet Mannerheimin lupauksiin, että kun antaudutte, vaan johtajat joutuvat oikeuteen. Muut pääsevät vapaaksi. Sitten kun todettiin, ettei näillä niin sanotuilla sotaoikeuksilla ollut minkäänlaista laillista oikeutta tuomita ketään, tuli niissä toimineille hätä käteen. Kaikki näiden asiakirjat hävitettiin tai piilotettiin niin tyystin, ettei niistä vieläkään ole löytynyt yhtään. Mikään ei ole muuttunut. Samojen sukujen jälkipolvet, nykyinen eliitti, toimii edelleen kaikissa tärkeimmissä asioissa päättäjinä Tampereellakin. Siksi näistä asioista ei saa vieläkään puhua. Ja siksi pitää kaikki sellaiset muistomerkitkin hävittää, jotka näistä murhista muistuttavat. VR:nkin pitäisi kantaa oma vastuunsa näistä hirmuteoista ja omien työntekijöidensä tapattamisesta ja edistää rakennuksen säästämistä. Tätä rakennusta ei saa purkaa. Tämä rakennus on yksi keskeinen paikka kansalaissodan jälkeisille tapahtumille. Tästä täytyy tehdä museo. Täällä pitää tuoda esille oikein ja uhreja kunnioittavasti Tampereen työläisten karmea kohtalo kansalaissodan jälkeen. Nämä julmuudet ovat hyvin verrattavissa Natsi-Saksan vastaaviin tapahtumiin. Vain kaasukammio puuttuu.